Tutkimisen kykyä on tutkittu käyttäen hyväksi ilmiötä, jota kutsutaan kriittiseksi välittymistaadiudeksi. Tässä ilmiössä on kyse siitä, kuinka tiheästi olento voi valon nähdä ennen kuin se näkee valon jatkuvan. Toiset lajit erottavat paljon taajempaa vilkkumista kuin toiset. Tästä samaisesta syystä esimerkiksi koira ei näe televisioruutua ilman välähtelyä eikä elokuvia jatkuvana liikkeenä kuten ihminen, vaan jokkona stilkuvia. Se tarvitsisi liikkeen syntymiseen suuremman joukon kuvia per sekunti, jotta illuusio elävyydestä syntyisi. On kiinnostavaa, kuinka eri elollisten olentojen